Hyvää helatorstaita teille kaikille. Sydämellisesti tervetuloa tänne Utajärven kirkkoon, messuun, ehtoollis-Jumalan palvelukseen. Täältä Utajärven kirkosta haluamme välittää rakkaat ja lämpimät kirkkoterveiset kaikille teille ystäville, jotka olette mukana etäyhteydellä. Taivaisen siunaamaa juhlapäivää teille kaikille. Aivan erityisesti tänään toivotamme tervetulleeksi teidät ystävät, jotka vietette juhlavuotta tänä vuonna. Kotiseurakuntamme 70 vuotta ja 80 vuotta täyttävät ystävät läheisineen. Olkaa lämpimästi tervetulleita. Saamme jatkaa teidän kanssa vielä tätä juhlapäivää, yhteistä syntymäpäivää, juhlapäivää messun jälkeen tuolla seurakuntatalolla. Tässä helatorstain messussa kanttorina on Anna-Mari Tuovinen. Musiikissa avustaa alueseurakuntamme kirkkokuoro. Heidi Laitinen johdattaa meitä yhteiseen esirukoukseen yhdessä Aino Savolaisen kanssa ja Heidi myös avustaa ehtoollisen jakamisessa. Juhlapäivän lukukappaleet lukevat Laina Karhu ja Pentti Tuovinen. Kolehtia ovat keräämässä Raimo Honkanen ja Jorma Holappa. Suntion tehtäviä hoitaa ja kuvauksesta huolehtii Antti Nissinen. Minun nimeni on Heikki Nissinen ja saan tänään toimittaa alttaripalvelusta ja johdattaa meidät juhlapäivän evankeliumin äärellä siihen sanomaan, joka muistuttaa meitä taivaaseen astuneesta, mutta kuitenkin lupauksen mukaan tänäänkin meidän keskellämme olevasta Herrastamme ja vapahtajastamme Jeesuksesta Kristuksesta. Hän siunatkoon tämä yhteisen kokoontumisemme, pyhittäköön mielemme ja ajatuksemme. Olkoon tämä yhteinen juhla hänen pyhälle nimelleen kiitokseksi ja kunniaksi. Me saamme nyt yhtyä alkuvirteen. Virret on merkitty tuonne virsitaululle, samoin kuin virsikirjan liiteosan puolella oleva yhteinen synnin tunnustus, johon saamme yhteen ääneen käydä.
Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Herra olkoon teidän kanssanne. On riemu, kun saan tulla. Olemme saaneet yhdessä tulla Jumalan taivaisään kasvojen eteen, kiittämään ja rukoilemaan häntä. Tänään on aihetta kiitokseen. Saamme kiittää elämän lahjasta, elämän matkasta, siunauksesta ja variluksesta vuosien ja vuosikymmenten saatossa, hyvän Jumalan johdatuksesta. Saamme kiittää kodista ja perheestä, rakkaista ja läheisistä ihmisistä. Kiitollisuudella muistaa myös heitä, jotka eivät ole enää täällä meidän kanssamme, joiden elämän tehtävä ja työ on jo päättynyt. Kun me jatkamme matkaamme, saamme tehdä sen luottavaisin mielin Jumalaan, taivaan Isään turvaten. Hän on turvamme polvesta polveen. Samalla kun kiitämme, samalla myös rukoilemme. Pyydämme hyvän Jumalan siunausta ja varjelusta elämäämme. Myös tänne alueseurakuntaamme täällä tehtävälle työlle, yhteisille kokoontumisille, alkavalle kesälle ja kaikille sille, mitä se tuo meidän elämäämme. Tänään muistamme myös koulutyönsä ja opiskelunsa päättäviä nuoria, pieniä koululaisia, jotka valmistautuvat kesäloman viettoon. Taivaan Isä, kaikkia heitä ja koulun henkilökuntaa, opettajia ja ohjaajia siunatkoon ja varjelkoon. Kaiken hyvän keskellä, kiitoksen ja rukouksen äärellä me joudumme kuitenkin tunnustamaan, että emme ole rakastaneet Jumalaa yli kaiken, emmekä lähimmäistämme niin kuin itseämme. Mutta Jumala on hyvä ja armollinen. Hän kutsuu meitä yhteyteensä silloinkin, kun me käännymme hänestä pois. Hän haluaa avata meille uusia teitä. Siksi saamme tunnustaa hänelle syntimme, erehdyksemme ja laiminlyöntimme. Synnin tunnusrukouksen 707 sanoin, näin yhdessä ja yhteen ääneen pyytäen. Herra, minä tunnustan sinun totuutesi valossa, että olen tehnyt syntiä ajatuksin ja sanoin, teoin ja laiminlyönnein. Minun tulisi rakastaa sinua, Jumalani ja vapahtajani yli kaiken, mutta olen rakastanut itseäni enemmän kuin sinua. Sinä olet antanut minulle lähimmäisen, että rakastaisin häntä niin kuin itseäni. Olen kuitenkin ollut itsekäs ja käteni on ollut hidas auttamaan. Sen tähden käyn eteesi ja tunnustan syntini ja syyllisyyteni. Tuomitse minut, Jumala, mutta älä hylkää minua. Minulla ei ole mitään muuta pakopaikkaa kuin sinun sanomaton laupeutesi. Jumalan sana, joka on sama eilen, tänään ja ikuisesti, vakuuttaa meille, että Jumala, taivaallinen Isä, on hyvä ja armollinen meitä kohtaan. Poikansa Jeesuksen Kristuksen kautta hän antaa meille synnit anteeksi ja lahjoittaa elämän ja autuuden. Sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainoan poikansa, jottei yksikään, joka häneen uskoo, joutuisi kadotukseen, vaan saisi iankaikkisen elämän.
Rukoilkaamme. Taivaallinen Isämme, me muistamme tänään poikasi Jeesuksen Kristuksen taivaaseen astumista. Iloitsemme ja rukoilemme. Säilytä meissä elävä yhteys häneen, kunnes saamme tulla luoksesi ja kohdata hänet kasvoista kasvoihin. Sinulle olkoon ylistys ikuisesti. Saamme nyt kuulla tämän juhlapäivän lukukappaleet Lainan ja Pentin lukemana ja vastausmusiikin siinä välissä. Ensimmäinen lukukappale, psalmista 110. Herra sanoo minun Herralleni, istu oikealle puolelleni, minä kukistan vihollisesi. Panen heidät jalkojesi alle, korokkeeksi valtaistuimesi eteen. Herra, Sionin valtias, ojentaa sinulle hallitsijan sauvan. Ulottukoon sinun mahtisi myös vihollistesi yli. Nyt sinulla on valta, kansasi seuraa sinua yhtenä miehenä. Pyhillä vuorilla minä sinut synnytin. Sinä synnyit kuin kaste aamuruskon helmasta. Näin on Herra vannonut, eikä hän valansa peruuta. Sinä olet pappi ikuisesti, sinun pappeutesi on Melkisedekin pappeutta. Luen apostolien teosta luvusta 1. Edellisessä kirjassani, hyvä Teofiilos, kerroin kaikesta siitä, mitä Jeesus teki ja mitä hän opetti. Alusta alkaen aina siihen päivään saakka, jona hän Pyhän Hengen voimalla antoi valitsemilleen apostoleille käskynsä ennen kuin hänet otettiin taivaaseen. Heille hän myös monin kiistattomin todistein osoitti kuolemansa jälkeen olevansa elossa. Hän näyttäytyi heille 40 päivän aikana useasti ja puhui Jumalan valtakunnasta. Ollessaan heidän kanssaan aterialla Jeesus sanoi, älkää lähtekö Jerusalemista, vaan jääkää odottamaan sitä, minkä Isä on teille luvannut ja mistä olette minulta kuulleet. Johannes kastoi vedellä, mutta teidät kastetaan Pyhällä Hengellä. Siihen ei ole enää montaa päivää. Silloin ne, jotka olivat koolla, kysyivät häneltä, Herra, onko nyt tullut se aika, jolloin sinä rakennat Israelin valtakunnan uudelleen? Hän vastasi,
Ei teidän kuulu tietää aikoja eikä hetkiä, jotka Isä oman valtansa nojalla on asettanut. Mutta te saatte voiman, kun Pyhä Henki tulee teihin, ja te olette minun todistajani Jerusalemissa, koko Juudeassa ja Samariassa ja maan ääriin saakka. Kun hän oli sanonut tämän, he näkivät, kuinka hänet otettiin ylös, ja pilvi vei hänet heidän näkyvistään. Ja kun he Jeesuksen etääntyessä vielä tähysivät taivaalle, heidän vieressään seisoi yhtäkkiä 2 valkopukuista miestä. Nämä sanoivat: Galilean miehet, mitä te siinä seisotte katselemassa taivaalle? Tämä Jeesus, joka otettiin teidän luotanne taivaaseen, tulee kerran takaisin samalla tavoin kuin näitte hänen taivaaseen menevän. Tämän juhlapäivän evankeliumin kuulemme Markuksen mukaan ja nousemme noita sanoja kuulemaan.
Viimein Jeesus ilmestyi myös 11 opetuslapselleen heidän ollessaan aterialla. Hän moitti heidän epäuskoaan ja heidän sydämensä kovuutta, kun he eivät olleet uskoneet niitä, jotka olivat nähneet hänet kuolleista nousseena. Hän sanoi heille, menkää kaikkialle maailmaan ja julistakaa evankeliumi kaikille luoduille. Joka sen uskoo ja saa kasteen, on pelastuva. Joka ei usko, se tuomitaan kadotukseen. Ja niitä, jotka uskovat, seuraavat nämä tunnusmerkit. Minun nimissäni he ajavat pois pahoja henkiä. He puhuvat vierailla kielillä. He tarttuvat käsiin käärmeisiin. Ja vaikka he juovat tappavaa myrkkyä, se ei vahingoita heitä. He panevat kätensä sairaiden päälle ja nämä paranevat. Kun Herra Jeesus oli puhunut heille tämän, hänet otettiin ylös taivaaseen ja hän istuutui Jumalan oikealle puolelle. Opetuslapset lähtivät matkaan ja saarnasivat kaikkialla. Herra toimi heidän kanssaan ja vahvisti sanan tunnusmerkeillä. Tämä on pyhä evankeliumi. Tämä helatorstai on todellinen juhlapäivä. Niin suuri juhlapäivä, että vanha kansa ruukasi sanoa, että helatorstaina ei kasva ruohokaan maassa. Koko luomakunta ikävöi taivaaseen astunutta Herraa ja vapahtajaa. On hyvä muistuttaa tässäkin ajassa, että helatorstai on paljon enemmän kuin pelkästään vapaapäivä työstä tai opiskeluista. Se on yksi kirkkovuoden suurimmista juhlapäivistä. Helatorstaina me muistamme taivaaseen astunutta Herraamme ja vapahtajaamme. Häntä, joka on kuitenkin luvannut olla meidänkin kanssamme kaikkina päivinä. Henkensä kautta, sen hengen, Jumalan hengen, pyhän hengen kautta, joka voi vaikuttaa uskoa, toivoa ja rakkautta. Ja joka pyhä henki jatkaa vapahtajamme tekemää työtä täällä Jumalan luomassa maailmassa, Kristuksen seurakunnassa. Tuon Jumalan hengen läsnäoloa, siunausta me saamme myös pyytää ja rukoilla tähän juhlapäiväämme. Teille tänä vuonna syntymäpäivän juhlia viettäville, pyöreitä vuosia viettäville ja teidän läheisille, samoin kuin itse kullekin meille, omaan elämäämme ja elämämme matkalle. Tänään me aivan erityisellä tavalla kiitämmekin taivaallista Isää siunauksesta ja varjeluksesta, mahdollisuudesta tulla yhdelle koolle kuulemaan hänen sanansa, kohtaamaan ystäviä, jakamaan ajatuksia,
iloitsemaan elämän lahjasta ja niistä mahdollisuuksista, joita elämäämme kätkeytyy. Mutta aivan erityisesti tänään helatorstaina juhlapäivänä kiitämme siitä, että vapahtajan työ jatkuu täällä maailmassa. Hän ei jättänyt seuraajiaan yksin ja orvoiksi. Niin että tänäänkin vapahtaja on keskellämme lupauksen mukaan. Hän on sanassa, jota saamme kuulla, jota saamme uskoa ja aivan kuin sydämimme kätkeä. Sanassa, joka on samaa eilen, tänään ja ikuisesti. Hän on ehtoollisen sakramentissa, kun hän itse leivässä ja viinissä antaa meille ruumiinsa ja verensä. Hän on siinä evankeliumin siunauksessa, siinä ilosanomassa, joka yhä vakuuttaa, että armosta ja lahjana ilman omia ansioitamme ja tekojamme me saamme uskoa ja omistaa kaikkien syntien anteeksi antamusta hänen nimessään. Ja tuota hyvää sanomaa evankeliumia, niin kuin saimme kuulla, Jeesus lähettikin seuraajansa viemään kaikkialle maailmaan. Niin sitä on vietykin. Voidaan sanoa, että se on kulkenut täällä jalkojen päällä. Se on kulkenut lähelle ja kauas. Se on kiirinyt aina tänne pohjoisille perukoille saakka, niin että täälläkin kotiseudullamme on saatu tuosta hyvästä sanomasta iloita. Tässäkin rakkaassa kotikirkossamme tuota evankeliumin ilosanomaa on saatu kuuluttaa, uskoa ja omistaa. Helatorstai aivan erityisellä tavalla rohkaisee meitä luottamaan siihen, että elämämme on taivaallisen Isän turvallisissa käsissä. Te syntymäpäiväsankarit olette sen omassa elämässänne ja matkallanne monella tavalla tunteneet ja kokeneet, eläneet todeksi. Voi miten erilaisten tilanteiden ja vaiheiden kautta teidänkin elämäänne on kuljetettu ja johdatettu. Niin kuin eräs ystävä vasta sanoi, että kyllä enkeleillä on ollut kiirettä hänenkin elämässään ja hänenkin matkallaan. On niin paljon ollut erilaisia vaaran paikkoja. Jumalan siunaus ja varjelus on ollut läsnä. Toki mitä enemmän elämän päiviä on takana päin, sitä enemmän on koettu myös todeksi se, että elämä monesti yllättää. Yllättää ja ennalta arvaamattomalla tavalla myös pysähdyttää. Vuosien ja vuosikymmenten saatossa on jouduttu kohtaamaan niin kevään kirkkaita päiviä kuin myös syksyn synkkiä hetkiä. Välillä elämä on antanut ja välillä elämä on ottanut. On ollut ilon ja juhlan hetkiä, mutta välillä myös niitä hetkiä, jolloin on ollut luovuttava. Hyväksyttävä sekin tosiasia, että meillä kenelläkään ei ole täällä pysyvää kotia. Siitä joutui Jeesuskin surevia seuraajia muistuttamaan. Noin 3 vuoden ajan hän oli saanut olla yhdessä opetuslastensa kanssa, opettaen ja julistaen taivaallisen Isän suuruutta ja hyvyyttä, julistaen Jumalan valtakunnan hyvää sanomaa.
Jeesus oli parantanut sairaita, tehnyt monenlaisia tunnustekoja, herättänyt jopa kuolleitakin. Mutta hänen aikansa täällä ihmisten maailmassa oli tullut täyteen. Oli aika palata Isän luokse, niin kuin uskon tunnustuksessakin me sen tunnustamme. Ja niin kuin päivän sanakin sen meille muistuttaa, hänen tehtävä oli palata sinne Isän oikealle puolelle. Sinne, mistä ja missä hän kuitenkin meitä edelleen muistaa. Opetuslasten tehtävänä oli nyt lähteä liikkeelle, julistaa ja opettaa, tehdä kaikki kansat Jeesuksen opetuslapsiksi. Tehtävänä oli viedä hyvää sanomaa, evankeliumin ilosanomaa kaikkialle maailmaan. Muistuttaen elämän lahjasta, sen tuomista mahdollisuuksista, mutta samalla myös elämän rajallisuudesta. Muistuttaen Jumalan antamasta ajasta ja ajan merkityksestä. Tämäkin yhteinen juhlapäivämme muistuttaa meitä Jumalan antamasta ajasta, elämän lahjasta ja elämään sisältyvistä mahdollisuuksista. Ajasta, jonka Jumala itse kullekin meille antaa. Elämän matkasta, jonka hän on valmistanut meitä jokaista varten jo ennen syntymäämme. Toisille taivaallinen Isä suo pitkän matkan, vuosien ja vuosikymmenten matkan. Joidenkin kohdalla tuo matka voi olla inhimillisesti ajatellen hyvin lyhyt. Kaikki eivät ehdi koskaan viettämään 70- tai 80-vuotispäiviä ja juhlaa. Matka päättyy jo paljon aikaisemmin. Mutta siihen me saamme luottaa ja turvautua, että olipa se elämän matka miten pitkä tai miten lyhyt tahansa, näin inhimillisesti ajatellen, se on matka, jonka Jumala itse antaa elettäväksi ja kuljettavaksi. Hän on ajan Herra. Hänen kädessään ovat elämämme päivät. Tämänkin päivän hän on antanut meille. Siksi on niin helppo yhtyä psalmin kirjoittajan ja laulajan sanoihin. Tämän päivän on Herra tehnyt. Iloitkaa ja riemuitkaa siitä. Eilinen on mennyt ja huomista ei ole vielä tullut. Me saamme viettää tätä päivää kiittäen ja ylistäen Jumalaa. Tämä aika kevään ja kesän taitekohdassa on ollut vanhastaan erityistä rukouksen aikaa. Vanha kansa ruukasi järjestää rukouskulkueita, yhteisiä rukoushetkiä, erityisesti rukoussunnuntain ja helatorstain välillä. Ja noihin kokoontumisiin liittyy myös hyvin vahvasti kylvötyön siunaaminen, toukosiunaukset. Me täällä Utaililla saimme jatkaa vanhaa, ihanaa perinnettä, kun eilen saimme kokoontua Laitisen tilalla toukosiunaukseen, kylvön siunaamiseen. Tilalla, jossa jo ainakin 5 sukupolven ajan on tehty työtä, viljelty ja varjeltu. Tuollaisessa hetkessä aivan erityisellä tavalla tuntee ja kokee elämän lahjan suuruuden. Sen, että kaikki mitä teemme
Se on Jumalan lahjaa ja siunausta. Hän viime kädessä antaa työllemme ja palveluksellemme sen kasvun ja menestymisen mahdollisuuden. Jokainen kylväjä, jokainen viljelijä ja varjelija sen tietää, että ellei Herra siunaa, ellei Herra huonetta rakenna, niin turhaan me rakentajat, kylväjät, työtä tekevät vaivaa näemme. Mutta kun hyvän Jumalan siunaus on mukana ja läsnä, on turvallista ajatella, että hän, taivaan Isä, on voimallinen näin johtamaan elämäämme ja myös työtämme ja palvelustamme. Näilläkin seuduilla on jouduttu elämään ja kokemaan todeksi se, miten välillä Herra koettelee. Hän koettelee, mutta ei hylkää. Todellisten nälkävuosien ja katovuosien keskellä uskoa Jumalan hyvyyteen on vahvasti koeteltu. Kun tätä Utajärven kirkkoa rakennettiin silloin yli 260 vuotta sitten, näillä seuduilla elettiin hyvin vaikeita aikoja. Takana oli monia nälkä- ja katovuosia. Elettiin todellisessa köyhyydessä. Mutta siitä huolimatta silloisilla pitäjän asukkailla, seurakuntalaisilla, silloisilla viljelijöillä ja varjelijoilla ja rakentajilla oli uskoa ja luottamusta parempaa huomiseen ja tulevaisuuteen, hyvään Jumalan johdatukseen. He halusivat jättää kaiken taivaallisen Isän käsiin. Siksi tämä kirkko rakennettiin, ajatellen sitä, että tämän kirkon suojissa voisivat myös tulevat sukupolvet kokoontua kiittämään ja rukoilemaan Jumalaa. Ja tuo silloisten rakentajien toive on toteutunut tänäänkin. Kiittäen ja rukoilen taivaallista Isää, mekin saamme kokoontua yhdessä. Muistaen kaiken hyvän antajaa. Luottaen siihen, että hän pitää meistä jokaisesta hyvää huolta, niin elämän myötä kuin vastoinkäymistenkin keskellä. Ja aivan erityistä huolenpitoa taivaan Isä on osoittanut siinä, että hän antoi meille oman rakkaan poikansa, Jeesuksen Kristuksen, joka tuli tänne ihmisten maailmaan. Oli niin kuin mekin, eli ihmisen osan, kulki ihmisen matkan, mutta kuitenkin, koska hän oli samalla kertaa ihminen ja samalla kertaa Jumala, hän kulki tuon matkan synnittömänä ja viattomana. Siksi hän voi meitä auttaa. Kaikessa kiusattuna, koeteltuna hän ymmärtää meitä, tietää mitä me todellisuudessa tarvitsemme. Hän haluaa meitä auttaa ja armahtaa ja ennen kaikkea meitä siunata. Sinua, syntymäpäivä, juhlavuotta viettävää ystävää, jokaista meitä hän haluaa siunata sillä siunauksella, joka kantaa elämässä ja kantaa kuolemassa. Sen siunauksen osallisuudessa on turvallista palvella Herraa ja lähimmäisiä, viljellä ja varjella ja suorittaa sitä kutsumusta, jonka Jumala itse on jokaiselle meille antanut. Tuo siunaus on tänäänkin keskellämme, erityisesti siinä ihanassa lupauksessa, että ystäväni saat olla turvallisella mielellä. Ristiin naulitun, mutta ylösnouseen ja taivaaseen astuneen
Jeesuksen Kristuksen pyhässä nimessä ja sovintoveressä ovat synnit anteeksi. Tuon anteeksi antamuksen ja armon uskojina ja omistajina saamme jatkaa matkaa. Nousemme nyt tunnustamaan kristillisen uskon. Minä uskon Jumalaan, Isään kaikkivaltiaaseen, taivaan ja maan luojaan, ja Jeesukseen Kristukseen, Jumalan ainoaan poikaan, meidän Herraamme, joka sikisi pyhästä hengestä, syntyi neitsyt Mariasta, kärsi Pontius Pilatuksen aikana, ristiinnaulittiin, kuoli ja haudattiin, astui alas Tuonelaan, nousi 3. päivänä kuolleista, astui ylös taivaisiin, istui Jumalan, Isän kaikkivaltian oikealla puolella ja on sieltä tuleva tuomitsemaan eläviä ja kuolleita. Ja pyhään henkeen, pyhän yhteisen seurakunnan, pyhäin yhteyden, syntien anteeksi antamisen, ruumiin ylösnousemisen ja iankaikkisen elämän. Rukoilemme yhteisten asioiden puolesta. Pyhä Isä Jumala, kiitos sanastasi, joka virvoittaa, hengestäsi, joka meitä johdattaa, ja pojastasi Jeesuksesta Kristuksesta, lunastajastamme. Kiitämme sinua luojamme tästä uudesta aamusta ja juhlapäivästä. Anna meidän kokea rakkautesi lämpöä ja keskinäistä yhteyttä. Siunaa ja anna rakkautesi valoa elämään. Kiitämme elämän lahjasta ja rikkaista vuosikymmenistä. Rukoilemme kirkkomme ja koko kristikunnan puolesta. Siunaa hiippakuntamme piispaa ja seurakuntaamme. Me rukoilemme seurakuntamme nimikkolähettien puolesta. Siunaa Mirjami Uusitaloa, hänen läheisiä ja Raamatun käännöstyötä Etiopiassa. Siunaa Katri Niiranen Kilasia ja puolisoa Dovardia Tansaniassa. Ja anna työn paikallisissa kouluissa tuottaa hyvää hedelmää. Ota huolenpitosi nuorten kummikohteen lapset ja nuoret Mansassa ja työ evankeliumia saarille hankkeessa. Muista armossasi ystävyysseurakuntaa Jaamaa Inkerin kirkossa. Anna sanasi koskettaa ihmisiä lähellä ja kaukana. Kiitämme sinua isänmaasta. Siunaa tasavallan presidenttiä ja esivaltaa. Anna päättäjille vastuuntuntoa ja ohjaa heitä toimimaan rauhan rakentamiseksi ja heikommassa asemassa olevien parhaaksi. Varjele maatamme sodalta ja onnettomuuksilta ja opeta meitä pitämään huolta luonnosta. Taivuta meidät katumukseen ja kääntymykseen, kun etäännymme sinusta ja alamme suosia syntiä elämässämme. Siunaa kotejamme ja perheitämme. Anna anteeksi antavaa mieltä ja sinun eheyttävää läsnäoloasi. Auta meitä vaalimaan sukupolvien välistä yhteyttä. Siunaa lapsia, nuoria, aikuisia ja ikääntyneitä. Taivaallinen Isämme, sanasi kehottaa meitä kantamaan toistemme taakkoja. Auta meitä olemaan tukena toistemme surussa ja vastoinkäymisessä. Siunaa asukkaat ja henkilökuntaa hoivakoti Kirkkopuistossa, Metsola-ryhmäkodissa, Siiran kartanossa ja vuodeosastolla. Pidä huolta omaishoitajista ja hoidettavista ja ole läsnä koti- ja perhehoidossa. Anna toivoa ja lohdutusta yksinäisyyteen. Kuule rukouksemme lähimmäistemme ja yhteisten asioiden puolesta. Kiitos eletyistä vuosista ja siunauksistasi. Kiitos myös niistä hetkistä, joiden tarkoitusta emme ymmärrä. Jätämme koko elämämme sinun käsisi. Vahvista meitä kulkemaan eteenpäin yhteydessä, joka ulottuu yli kaikkien aikojen. Kiitos, että sinä elät ja hallitset poikasi ja pyhän hengen kanssa iankaikkisesti iankaikkiseen. Messun jälkeen on tänä vuonna 70 ja 80 vuotta täyttävien syntymäpäiväjuhla.
Seuraavan virren aikana kerätään kolehti yhteisvastuukeräykseen nuorten mahdollisuuksien parantamiseksi Suomessa ja maailmalla. Taivaan Isä, lahjamme siunatkoon. Pyhä Jumala, rakas taivaallinen Isä, joka olet kaiken hyvän antaja ja lähde, siunaa tämä uhrilla, joka on tänään kerätty ja koottu yhteisvastuukeräykselle. Olko tämä lahja erityisesti nuorten elämään siunaukseksi, lähellä ja kaukana. Tätä me rukoilemme sinun nimessäsi. Aamen. Herra olkoon teidän kanssanne. Ylentäkää sydämenne. Kiittäkäämme Herra Jumalamme. Totisesti on oikein ja arvollista, että me kiitämme sinua aina ja kaikkialla, Pyhä Herra, kaikkivaltias Isä, iankaikkinen Jumala, Jeesuksen Kristuksen meidän Herramme kautta.
Hänet sinä olet korottanut oikealle puolellesi, ylemmäksi kaikkia valtoja, voimia ja herruuksia. Hän rukoilee lakkaamatta puolestamme ja antaa meille oikeuden kutsua sinua isäksemme. Me kiitämme sinua tästä taivaan lahjasta ja laulamme sinulle ylistystä enkelien ja kaikkien pyhien kanssa. Pyhä Isä, koko luomakunta ylistää sinua, kaiken elämän antajaa. Sinä et hylännyt luotujasi synnin ja kuoleman valtaan, vaan lähetit ainoan poikasi ihmiseksi pelastamaan meidät. Me kiitämme sinua lunastuksesta, jonka olet valmistanut meille hänen täydellisellä uhrillaan ristin puussa. Hän maksoi velkamme ja teki rauhan sinun ja meidän välillemme. Herramme Jeesus Kristus, sinä yönä, jona hänet kavallettiin, otti leivän, siunasi, mursi ja antoi sen opetuslapsilleen sanoen, ottakaa ja syökää, tämä on minun ruumiini, joka annetaan teidän puolestanne, tehkää se minun muistokseni. Samoin hän otti maljan, kiitti ja sanoi, ottakaa ja juokaa tästä te kaikki, tämä malja on uusi liitto minun veressäni, joka vuodatetaan teidän puolestanne syntien anteeksi antamiseksi. Niin usein kuin te siitä juotte, tehkää se minun muistokseni. Me riemuitsemme kaikesta siitä, mitä poikasi on puolestamme tehnyt, ja vietämme tätä pyhää ateriaa, jossa tulemme osallisiksi lunastuksen salaisuudesta. Me muistamme hänen kuolemaansa, ylösnousemustaan ja taivaaseen astumistaan. Me odotamme hänen paluutaan kirkkaudessa. Pyhä henkesi siunaamaan meitä, että ottaisimme uskossa vastaan poikasi ruumiin ja veren. Yhdistä meidät häneen ja toisiimme. Auta meitä antamaan itsemme eläväksi uhriksi Kristuksessa, sinulle kiitokseksi ja kunniaksi. Hänen kauttaan, hänen kanssaan ja hänessä kuuluu sinulle kaikkivaltias Isä, Pyhän Hengen yhteydessä, kunnia ja kirkkaus aina ja ikuisesti. Rukoilemme kaikki vielä yhdessä. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi. Tulkoon sinun valtakuntasi. Tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen.
Herran rauha olkoon teidän kanssanne. Jeesus sanoo, tulkaa minun luokseni, kaikki te työn ja kuormien uuvuttamat, minä annan teille levon. Tulkaa, sillä kaikki on valmistettu. Korkeimman
Herramme Jeesuksen Kristuksen ruumis ja veri, meidän puolestamme annettu ja vuodatettu, kätkekö ruumiimme, henkemme ja sielumme iankaikkiseen elämään. Jääkää Herran rauhaan. Aamen. Rukoilkaamme. Herra kaikkivaltias Jumala, sinä teit meidät osalliseksi pyhästä ehtoollisesta. Me kiitämme sinua tästä lahjasta ja rukoilemme. Tee meidät kaikkien pyhiesi kanssa osallisiksi myös taivaan juhla-ateriasta. Tätä pyydämme Jeesuksen Kristuksen meidän Herramme kautta, joka elää ja hallitsee sinun ja Pyhän Hengen kanssa aina ja ikuisesti. Herra, siunatkoon teitä ja varjelkoon teitä. Herra, kirkastakoon kasvonsa teille ja olkoon teille armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa teidän puolenne ja antakoon teille rauhan. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen.
Kirkkokuoro lauloi kauniisti luojan luomistyö ihmeistä. Linnuistakin yksi sellainen on tänään täällä meidän kirkossa ilahduttamassa laulullaan ja olemassaolollaan. Me olemme jokainen pieni lintunenkin Jumalan kämmenellä. Meidän elämämme on hyvän Jumalan käsissä. Ystävät täällä kirkossa ja siellä etäyhtyksen päässä, kun jatkatte ja saamme jatkaa tätä juhlapäivää, helatorstaita, jatkakaamme sitä rauhassa, hyvää Jumalaan luottaen. Lähtekää siis rauhassa, olkaa rohkeat, pitäkää hyvästä kiinni. Älkää vastatko pahaan pahalla, tukekaa heikkoja, auttakaa sorrettuja. Kunnioittakaa kaikkia ihmisiä. Rakastakaa ja palvelkaa Herraa ja toinen toisianne. Pyhän Hengen voimassa iloiten.